täällä maailmassa miljoona ihmistä. Tää on nyt pähkälistä kohta viikon. Mä muistaisin, että näin ei ollut, mutta meillä on ollut. Yömestaa ja tsägällä. Se on diitse. Sen takia mä puhunkin rauhallisesti. Miten voi olla niin huono? Jussi lähtee heti, kun sitä pystyy äänestämään. Se on vähän semmonen, mun mielestä vähän semmonen, vähän niinku aika mitään sanomata. Tai semmonen. Ensi viikosta lähti, jos mä oon täällä, mä oon 100 ääntä sen. Jussi lähtis vaikka tänään, jos ois musta kiinni.